niskakörsä painaa hiireen. Ah, leikki vielä. Kun mennään ihan köyrynä. Köyrynä mennään, niin. Tuuliko se, että lenkille lähettää? Siilille laitetaan. Niin. Eikä se varis vaan enää kytiksellä. Eipä näy nyt tässä. Se kyttää tuolla puulatvassa. Joka päivä kyttää. Se on varmaan se äiti varis tai isä varis ja pennut sitten jossain. Kyllä nyt on nukkumassa. Joo. Ei se piikää. Ota niitä pieniä varpusia eikä variksia. Siis nehän jatkuvasti kanojen kanssa tuossa. Piikää hiiriä. Hiirettänyt. Eilen oli oppelimiehelle hiiren tuonut. Niin puotti siihen. Niin se oli kehunut kuulemma sitä. Kehu niin. Hiirestä oppelimies, niin piijätti hiiren siihen. Niin se on. Ja nyt meillä on kotona hiiri-invasio. Eihän se siihen yhteen hiireen jäänyt. Ei niitä. Vielä joku löytyi, mutta en tiedä, onko nyt ennen enemmän. Me oli pakko lopulta litskut laittaa. Eihän sitä muuten tullut mitään. Eilen yhden kiinni, mutta se karkasi. Niin yöllä makaarista. Me pengottiin koko makaari. Se kyllä hävisi johon, niin vaikka tuntui, että se oltiin jossain missä se on, mutta ei sitä näkyy. Ei sitä näkyy. Näin tämmöistä se on tää hiiri-invasion kanssa. Pieni sammakko. Ui rääpäle! Mene rääpäle, ei myö sinua oteta. Ei myö oteta. Kunhan ei aila eteen ja kun se juoksee tänne portille kuin hurja. Tuo on vielä toinen, niin elää tuon pille. Oho, toinen niin on vielä. Onko tuo elossakaan enää? On varmasti. Tahtoo sitä puhkan takia. Mutta se yksi tulee, kato kohta tähän röhinän kanssa. Tuo matto se on muuten kuiva. Pitäisköhän ottaa se pois, jos sattuu vettä satamaan. Minä otan ensin ailan. Ai niin, mulla on pyykit tuossa vielä. Minäpä tuon ne kohta. Sitten pitääkin käydä katsomassa nuo kukat, kunhan minä maton vie. Tai tuon maton vie. Siellähän se jo odottaa. Minä arvasin heti. No niin, ei siellä ole mitään. Älä mene sinne, kun sammakko on portilla. Niin. Hirveetä sentä. Minun pyykit on siinä. Pyykit. On pyykit. Me käytiin kuule veneellä. Veneellä käytiin uimassa. Niin, sinut on jätetty tänne. Niin, tu voi että. Eihän se aila veneelle. Ei kyllä tiedä yhtään, mitä se vennessä olisi. Ei se ole ollut. Ei se ole vennessä olluna. Joo, nyt jäi tuo kasvien kastelu mulla huomiseen. Mun pitää varmaan ne aamusta pakko melkein kastella, koska huomennakin on hellepäivä. Nuokin alkaa jo osaa valmistua noista keltaisista. Samaten näistä. Kyllä ne on vielä täyttää nämä päivällä nousta. Mutta tässä hei. Aivan ihania. Näin monta on jo auennut. Me olin tänään äitin luona aika kauan, kun siskokin oli siellä ja nuokin on ihania. Niin siinä meni sitten tuota oikeastaan se päivä ja sitten kun mulla oli aamulla oli labra ja aika vähän kerkisin nukkuu yöllä, koska se hiiriepisodi vei meiltä aika paljon tuota yötä, niin minun nukutti niin paljon, että sitten kun olin syönyt, kun tulin kotiin, niin minä nukuin varmaan pari tuntia. Semmoiseksi meni vähän se homma. Joo, pitää vielä nuo pyykit sisälle. Otin tuohon jauhelihan tuota pakkasessa vielä. Laittaa se jääkaappi sulamaan. Joo, siili oli toisella puolella aitaa tänään. Se on joka yö tullut. Yrittää tulla pihalle väkisin.
joko se on pihassa tai sitten se on tuolla toisella puolella aitaa tai tällä puolella aitaa. Mutta joka tapauksessa piha on kova yritys. Kova yritys piha. Viihän sen ruokapaikalle. Viihän ruokapaikalle. Kaverina viemässä. Viihän kaverina viemässä. Joo. Se on semmonen juttu, että sitä ei voi jättää tuohon aidan lähelle. Siitä se on semmoista huutoa ja riehumista sen kanssa, että tuossa on sille ruoka valmiina. Yllättääks se syyvät tuosta? Yllätti ja syyvät tuosta. Kun pyörähti koko siili. Pyörähti koko siili. Anteeksi. Katoppa ruokaa. No niin, ei hätää. Ei hätää. Sinne vain. Sinne vain. Hoho, siinä on kissan ruokaa ja vettä. Sille. Joo, tämmöstä. Siili on aika semmonen outo tapaus, kun se pyrkii koko ajan sisäpihalle. Siis mietin, että olisiko se voinut talvehtia tuolla sisäpihan metässä, mutta ei se niin iso mettä ole ja aila siellä jatkuvasti on ollut, että en tiedä. En tiedä, mutta se on joko tässä portin eessä tää tulla metässä. Tai sitten sisäpihalle ja jostain kautta tulleen. Mutta tässä se on aina. Eikä se ymmärrä, että tuo koira on vaarallinen. Ja koira kantelee sitten sitä piikistä aina. Voi hyvää tavatun sen, että ihmeellinen siili. Oho, jokohan nyt pääsisi iltapalalle. Vielä piti metässä käydä siili hakemassa. Kun se on ihan tulee tuohon ajan viereen ja koira huuttaa tietysti siinä hurjallaan. Pitäisi päästä silloin. Pahimmassa tapauksessa keksii sen, jota se jo kerran aloitti, että kaivautuu niin syvälle, että pääsee ajan ali. Ja se on jo paha juttu se, jos se siitä lähtee. Joo. Tämmöstä hommaa. Tänne. Ja joka yö. Seuraavaksi alkaa varmaan hiiren metsästys. Nyt on hiiri-invaasiokin kun iski. Hiiret tullaan sisälle. Ensin luultiin, että se on vain se yksi hiiri, mutta sittenhän me lopulta, kun keittiönkin tuli se hiiri ja jäi sinne, niin totta kai pantiin sitten litskuun. No se meni litskuun. Sitten tuli tuonne makari hiiri viime yön. Aamu yöllä sitä hiirtä pyyvästeltiin ja kaikki kaapialuset ja muut siirreltiin ja joutui siivoamaankin, kun eihän sinne kun ei pääse millään siivoamaan tiettyjä kohtia. Niitä siivottiin ja otettiin se hiiri sitten sieltä esillekin ja aila sai sen suuhun, mutta kun se ailata putosi ja sen jälkeen se hävisi. No, pistettiin sinnekin sitten litsku ja siihenhän se meni. Mutta ilmeisesti niitä nyt on useampi hiiri ja jostain kautta ne tulee. Mie en oikein jaksa usko, että kaikki ovesta tulisi. Kyllä ne varmaan jostain muualta. Piisin teki pieni. Hyvä! Jostain muualta varmaan tulee. En tiedä. Meleekö sitä hommaa? Hiirit ja siilet meidän hommissa on nyt ihan tosissaan. Ota aina vaan vettä. Ja apa. Sitten mennään iltapalalle. Ailalla on siellä ruoka. Ja niin siinä se siili oli. Siinä sankossa se oli. Taas vietiin siili pois. Aila ei tarvitse kuin ulos laskea, niin se löytää siilin. Se on semmoinen. Kyllä se on niin kummallinen. Tarkka. Tarkkavainunen koira. Pieni. Pieni leikki. Mihinkä se kuu hävisi meiltä? Tuonne meni. Varveli, että otan tuosta kuusta kuvan. Joo. Mikä hienohan se on.
Joo, hieno kuutamo. Jänneksen näyttää noin pieneltä tässä kuvassa, mutta paljon isompi se on niinku oikeesti. Se vaan tuo kuva vääristää tosi paljon. Kuva vääristää ihmisiä ja kuva vääristää kaikkea muutakin. Eläpäs me enää haukkumaan. Tää on taas ollut siiliä. Niinhän mitä käsitä sitä siiliä. Mä oon kantanut sen metästä pois ja sitten mä oon kantanut sen takaa metästä. Tai me kannettiin sitä metästä yhdessä Artsin kanssa vielä, mutta se oli iltayötä, mutta mä kannoin sen sitten tuolta metästä. Ja vielä kerran tuo räyhähti pahemman kerran tuo koira tuossa, mutta sitä mä en tiedä missä se silloin oli, mutta ei sitä sitten näkynyt. Koirat on ihan mahdottomia siilien perään ja mitä minä voin tehdä? En mitään. En mitään. Kun ei sitä saa siirtää kuulemma. Tarkistin senkin asian netistä. Sillä voi olla pennut jossain. Eipä siitä se enempää. Ilmeisesti tässä nyt joka yö sitten siiliä siirrellään. Se on. Tämmöistä se on tämä elämä välillä. Tulee aina ihmeellisiä juttuja. Hiiriä ja siiriä ja kaikkea. Äsken muuten koira mennäisi tästä napata hiire, että kulkeeko ne sittenkin tuosta rapusta pirulaiset. Jo kylmä, kylmä. Tule aina kohta nukkumaan. Kohta lähdetään nukkumaan, kultaseni. Hei, muruli. Käypä nyt iltapissille. Vai kävikö se äsken? Milloinka se? Jossakin vaiheessa se kävi. Käypä iltapissille, niin lähdetään nukkumaan. Tee vaan pissi, älä tee. Sit nukkumaan. Ei se nyt siellä enää ole eläinluulekaan. Niin. No. Aurinko nousee. Aurinko nousee. Tuo pelto tuolla on tosi nätti, kun aurinko nousee. Se on aina niin kullanvärinen.